Joo, niin, siis mun mielestä tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tämän videon on tarkoitus olla nyt tällainen vähän tunnelma valaistu, mutta mennään aiheeseen. Eli me lähti meikäläiselle videolle testiin tuotteita, kiitoksia siitä. Tässä on kaurajogurtteja ja kaurajuguja. Eri makkuja on maustamaton, banaani ja mustikka kardemumma. Ja niitä olisi tarkoitus nyt sitten maistaa tällä videolla. Ja Ei kai siinä. Nämä on Lohtajalta ja mä en oikein tiedä mihin kaikissa kaupoissa näitä on, mutta S-Marketeissa ainakin. Että esim. Näiden kanssa tehtiin sillä lailla, että paketti, minne näitä oli, niin lähetettiin mulle tuonne Isonkylän S-Markettiin, että sai sitten. Elikkä ainakin sen tiedän, että S-Marketeista. Ja nämä on siis kaurajugurtteja. Yksinkertaisesti naturelle. Mennäänkö itse asiaan? Aloitetaanko maustamattomasta? Ja mulla on tässä 3 puhdasta lusikkaa. Tässä on auki. Auki ja otetaan vaikka sellainen hajutesti siihen alkuun. Ja katsotaan, mä katson vähän miltä se näyttää. Mä en oikein tiedä. Aha, kuinka mä saan näytettyä. Kuinka mä saan teille näytettyä. En oikein hyvin, se alkaa kippaamaan sitten, mutta näyttää tommoselta. Voisi sanoa, että kaurajugurtilta. Jos tiedätte kauramaitoja, että niitä, niin tää on ehkä pikkasen semmoisen kahvisemman värinen omasta mielestä. Haju. Hyvin kaurainen. Tietää, kun meilläkin nyt on kauraa, niin tietää. Vai pitäisikö meidän siitä vähän lipata, että saadaan maistettua vähän enemmän? Niin lipataan sitä vähän tuonne tai puhtaalla lusikalla tänne meille. Tää on nyt sitä maustamatonta. Ja voi varmastikin käyttää kaiken maailman ruoanlaittoa, mihinkä nyt muutenkaan käyttäisi maustamatonta jogurttia. Taikka sitten maustettuja. Tää on tuohon nurkkaan sinne. Sitä ja tää sitä kiinni. Saa laittaa sitten jääkaappiin. Elikkäs, koitetaan nyt täältä sitten ottaa. Tää on tällaista. Kuinka voisi sanoa, niin kuin aika viilimäistä suorastaan, tai sellaista, niin kuin, sellaiseksi on varmastikin sitten tarkoitettu. Aika hyvin kauramaidon makuista, mutta jotenkin semmoista niin kuin pehmeää. Tämä on jotenkin niin kuin pehmeää. Ja yleensä mä en tykkää naturella maustamattomista jogurteista kaikista. A+ ja mitä näitä on, mutta yleensä mä en niistä niin piittaa, mutta tämä on aivan. Tämä on aivan hyvä. Tämä on semmoista niinku. No, aika neutraalin makuista kuitenkin. Niinku maustamattoman kuuluu. Kauraista pehmeää maustamatonta. Se oli se. Mennään seuraavaksi vaikka. Mä odotan ehkä eniten tuosta mustikkakaardemumma. Kaardemumma on semmonen aika semmonen mukavan pullava suorastaan, jos näin voi sanoa. Otetaan tästä banaani auki. Tehdään sama homma. Tsekataan ensin vähän miltä näyttää. Näyttää justiinsa samalta. Hyvin banaaninen haju. Ei se ehkä ihan pikkasen haisee se kaurakin siellä, mutta hyvin on banaaninen haju. Laitetaan eri kohtaan täällä kulhossa. Ei ne sekoitu täällä sitten. Mulla kulhossa. Sinne siitä. Tuosta toista nyt jäi siihen vähän. Saa lopuksi vaikka sekoittaa kaikkia 3 sitten yhteen. Elikkä nyt kaurajoku banaani, tai mö. Elikkä mö kaurajoku banaani olisi nyt sitten testissä tällä kertaa. No juu. Banaanijogurttikin on ollut etenkin mulla tuossa vielä muuta jonkin verran vuosia sitten, niin toi banaanijogurtti oli kyllä semmoista lempparia suorastaan, niin. Todella semmonen
tulee jotenkin mieleen kuitenkin, jos olette ikään juonut jotain banaanilimsaa, tulee aika paljon silleen niin kuin banaanilimsaa jotenkin mieleen tästä. Nyt jos sattuu olemaan semmosia, että ei liiaksi piittaa niin kuin sitä itse niin kuin kauranmausta sillä lailla, niin tässä sitä ei oikein mun mielestä ole yhtään. Tai ainakin silleen tosi minimis. Et se on jännä se, miten se peittyy jotenkin tuonne banaanin alle. Vaikka se on kaurajugurttia. No sit on siinä vielä vähän, ennen kuin sekoitetaan niitä yhteen. Seuraavaksi mustikka kaardemumma my kaurajogu. Tää testiä. Tässä on kansikin on eri värinen, on austamattoman ja banaanin on aika lailla saman värinen. Ollaan täällä niin luonnonvalossa ja vähän tuosta tuloa tuota jouluista tunnelmaa suorastansa. Pihalle ei kyllä ole enää jouluuden keli, että lumet on sieltä hyvin sulanut. Mutta mustikka kaardemumma testissä tänään. Sieltä heti tuoksahtaa muuten mustikan haju. Todella vahvasti. Taas sitä sieltä teen tonne noin, ettei ne sekoitu, että saadaan vaistettua vain sitä yhtä. Nyt otetaan tuonne tilaa sille. Tää mustikka kaardemumma jokua. Kaura jokua. Sinne kans. Nuon. Tämä on nyt varmaan ehkä kaikista paras, mutta toi banaanikin se oli kans tosi hyvä. No kyllä kaikki on ollut tähän rehellisesti sanottuna tosi hyviä, että niinku yritän niinku tehdä niistä niinku sellaisen palkintokorokkeen, että mikä ei ole niin hyvä, sitten mikä on parempi ja mikä on paras, yritän niin se saada sillä lailla, mutta aika vaikea on päättää kyllä. Tää on tämmöstä niinku, mitä nyt odottaisi kauraisen, mitä nyt odottaisi mustikkaisen jogurtista, mustikkainen jogurtti, niin sen väristä. Ja tosi mustikkainen haju. Ja on myös makukin mustikkainen. Kaardemumma. Mä yritän vähän. Kyllä se vähän siellä maistuu. Toisaalta ei ainakaan maistu sitten liikaa. Kyllä. Kyllä sieltä se vähän se kaardemummakin on maistettavissa. Vähän se kaardemummakin on maistettavissa ja my.fi tai varmaan MO. Onkohan se, hetkinen, toimiko se noissa linkeissä nykyään se niin kuin noin ykkösetkin, eli nämä, niin no, sekoitettava hyvin ennen käyttöä. Anteeksi, en muuten sekoittanut. Tässä on kauraa 10%, onko näissä muuten kaikissa saman verran kauraa? Kaura 10. Ja kaura 10. Ja sitten on varmastikin tosiaan, mitä mä kuulinkin, niin on suomalaista kauraa, mutta onko tässä suomalaista mustikkaa? Vai oletetaanko vaan, että se on niinku kotimaista, kun hapatettu kaura, välipala, mustikka, kaardemumma, 100% kasvipohjainen vegetabilisk. Okei, sieltä on kalsiumia. Maidoton, soijaton. Ja nämä on 400 gramman pakkauksia nämä. Mä en tiedä, onko muita pakkauskokoja ja näin, muita makuja, mutta tällaisia meikäläiselle lähetettiin nyt sitten. Ja koitaapas, nyt mulla on oikein 3 lusikkaakin. Mä pistän nämä kaikki 3 sekaisin tänne. No, pitäisköhän nyt päättää, että mitä lusikkaa käyttää, eikä kai käytä kaikkia. Nähdään täältä vähän näitä. No, taas tästä vähän tosiaan sekoitukseen nyt niinku kaikkia. Nyt niinku sekoitetaan, kun siinä on luki, että sekoitettava hyvin. No, en sekoittanut, mutta mä en usko, että se, kuinka se vaikutti sitten. Ehkä se pienesti vaikutti. Mä nyt tein vähän väärin, ei tullut luettua nyt ohjetta. Mentihin vaan. No, nyt se on hyvin sekoitettu. Mustikalla on kyllä niin
vahva toi sellainen luontainen värinsä ja tuo tuollainen sotkevuutensa, että sen tietää kans, jos mustikkaa saa vaatteelle, niin sitä ei siitä niin kuin helposti saa pois sitä väriä. Niin tää on vähän sama tässä nyt, kun sekoitti näitä, niin sitä oli varmastikin vähiten tässä, mitä mä näitä kolmia sekoitin tähän, niin se silti on tosi sen mustikkajogurtin värinen, aivan reilusti. Mutta koitetaan, mitä ne kolme on yhdessä. Aivan hyvä muuten näinkin. Ei oikein tiedä miltä se maistuu. Se maistuu kaikilta. mitä sitä olettaisi? Mitä sitä olettaisi? Mutta hyväskää se näinkin on. Mä jään tänne syömähän. Kiitän ne kuittaan. Kiitoksia myö. Siis moikka moi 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 moi. Piu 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 piu.